Mä oon pahallinen, emme saatu sitä kuntoon. Mutta siitä saat lohdutukseksi ilmapallon. Siinä ei ole siis mitään. Tästä kamerasta, kun mä näen, niin teidän pitäisi olla tuolla palvelemassa asiakkaita. Matti ja Jani. Sä oot takapiruna. Noni. Komppaat kaveria. Sanotaan nyt silleen, että asiakkaat poistuu tyytyväisenä. Asiakkaat poistuu ja me ollaan tyytyväisiä. Moi. Minkälaista? Tällainen laite oli huomassa. Se on tullut viesti, että se on palautunut. Samsungin puhelin, eikä? S4 Nactio. Pieni hetki. Vie sille pölypusseja siitä. Mä en tiedä, onko tässä tullut joku virhe. Ainut mikä tällä oli, niin oli nämä pussit. Tällä numerolla. Masa. Joo. Kurkkaappa tuota. Näetkö sä, kato, siellä oli ainoastaan nämä pölypussit tuolta. Joo. Mä oon pahalla, niin mä en pysty tässä tekemään yhtään niin tämän enempää, että otaksä nää vai tota... No p***o, ei se nyt 500 euron puhelin johonkaan pölypusseihin vai? Niin. Mikä teillä oli huollossa? Puhelin. Minkälainen puhelin? LG muistaakseni. LG. No pieni hetki, mäpä käyn katsomassa sen tuo. Jos löytyy jotakin sellaista romua LG:n, tai ihan mitä vaan, niin vie tilalle. Mä oon pahallinen, emme saatu sitä kuntoon. Mutta siitä saat lohdutukseksi ilmapallon. Siinä ei oo siis mitään. Tuosta hyvän mielen lisää, niin... Siis hetkinen. Sony Walkman. Missäs numerossa ollaan ja menossa? Ja heti seuraava. Ja seuraava, kiitos. Anteeksi, tää numero kerkis mennä. Oliko 240 jollakin? Siellä. Yes. Minkälainen? Takuutodistus, pystyykö sen... Takuutodistus hukkunut? Tai siis se ostokuitti, kato, mä en tiedä, mulla on vaan pesukoneen ostanut, että... Kuka sä oot? Okei. Tieto löytyy. Niin anteeksi, kuka sä olit? Se on mun poika ja mulla on se pesukone hajallaan. Onko se poika rikkonut sen? Sitä ostokuittiin. Mä en näe, koska mä oon sen ostanut. Onko poika rikkonut sen? Ei. Mulla on nyt vaan samaa matkaa tässä, kun mulla on ollut toisessa. Ei me... Hoikkaa sille, että me googletetaan, onko siinä takuu voimassa. Ei hätää, me googletetaan, onko siinä takuu voimassa. Pieni hetki. Kysyn vielä, että kuka sen on rikkonut? Tietää laittaa hakusanoihin. Anteeksi, osaako sanoa, kuka sen on rikkonut, me saataisiin oikein hakusana siihen. Hetkinen, pelleille tästä täällä jotenkin vai mitä helvettiä, kun mä tuun kysymään kuittia, että löytyy teidän koneelta. Ja te katsotte jotain s**anan kissan kuvia. Sano, että täys taku ei ole enää voimassa. Joku noihin koneisiin ei se vakuutus enää. Sitten on kauan aikaa tuossa. Mä maksan 300 toi vakuutus kannettava. Vaihda kieli englantiin. Onko helpompi asioida englanniksi? Ei, Suomessa. Okay. They say 36 and we say siis 24. Siis ah, anteeksi. Jos hän on maksanut 36 kuukaudesta, niin se on yhtäkkiä 24 kuukautta. Tässä ei nyt oikeasti yhtään järkeä. Kattokaa kissavideoita koneelta. Tää on vähän mutkikkaampi homma. Siis sä kattoo nyt jotain videoita ihan oikeesti, kun meillä on tietokone pitää. Vitsi. Tuokaa partakone sinne. Tää on ihan kunnossa tää asia, niin tuota... Tää on meidän koodien mukaan tää. Siin jettokone. Ei, mä oikeesti, mä saan vaan termoromahduksen. MacBook Pro, täällä on filmi. Ei, ihan oikeesti. Kysy, mitä teet illalla? Hei, anteeksi. Ei. Mitä teet illalla? Saanko viedä sut syömään korvaukseksi tästä? Apple.
Jos mä voisin korvata tän niin, että mä veisin sut syömään ja jos sä haluat, niin sä voit vaikka ajaa mun naaman tällä koneella. Hala hopeniitä. Anna halit niille. Ei hätää. Voima hali. Tässä. Ota. Ei mä ota. Ota. Ota niskalenkkiä, huuda apua. Apua, nää jätkä rikkoo näitä lyhtyjä! Vartija! Käy maahan makaa ja huuda, että ne lyö mua. Ne löi mua! Ai! Käy uudestaan niiden päälle. Painiote.